Katos Päive, no mitäpä laitetaan? Saatana. Onpa hieno sormi. Haluatko, että minä näytän sitä vähän lihakirvestä? Kyllä minä ennen vanha itekin olen kyllä melkoinen kalamies. Minä muistan 60-luvun, jokohan se oli 70-lukua. No, kumminkin siinä 80-luvun loppupuolella, kun oltiin Irman kanssa uistelemassa. Niin se, minä katselin, kun siinä kaakkoon on semmoinen ihme musta möyhky meitä päin. No siinä se Irma sitten rupesi kirjoittamaan, krokotiili syökkee. Eihän se enää mikään krokotiili ollut, kun se oli saukko. Krokotiili.